Taksin teko, TikTok, YouTuben tarvii lepo. 24H bajamajassa ja 24H kilisee kassa. Planeilla 24H veneellä, 24H salilla, 24H. Jos kysyt onko aikaa, mul ei oo. Parkkitutka huutaa punaista, pakko vaan koko aika hustlata. Mulle riittäs 5 kiloa suklaata, pitikin se kultalippu hukata. Taas matkalla studiolle Santerinkaa. Minä olen matkalla Alabamaan. Mennään yhdessä la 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 la.